Tartti voitti Helander, mutta sen jälkeen pari kolman pahalaista. Aika hyvin se pärjäs. Et Hondakaan nyt ihan Lapponen ykkösenä, Miki kakkonen, Helander kolmas ja Vuokio neljäs. Niin, tuossa se pitäisi saada veton päälle aikaisemmin. Ai. Kun nyt sais eteen vielä renkaat, niin se ei puskis niin paljon. Ne on ne pehmeet. Keikkapuolista. Ja näin lähdetään viimeksi Kioselle ja Lapponen sitä lenkille ja sieltä renkaiden päältä tulee Miki. Muuta kuin nyt, jos ei munaa, niin pääsee suoraan finaaliin. Menee Lapponen ylivoimaisessa johdossa ja Vuokio kakkosena. Ja Helanderi on kiinni ottanut Vuokion etumatka, mutta Vuodikin pitäisi päästä. Hyvin se tekee tossa, kun se pääsee ottaa toi juttu kiinni. Hyvin se tekee rakoa. Käy vähän keula korkealla junnulla. Näin Lapponen. Erävoitto. Kato. Eikä lähetä varikolle. Joku öljypaluulinja tai joku vastaava. Joo, pitää lähteä varmaan varikolle. Jos se on vesihöyryä vaan. Toivottavasti se oli vaan vesille. Niinkö nää meni niin letkut paskaksi, jos sieltä irtos kato nyt. Eikö sinä eilenkin ollut? Eilenkin vettä jouduttiin. Eilenkin tuli Meillä viivalla erä numero 2, jossa se voisi ottaa sorkilla käydään hakemaan. Motorsportissa 7 Henri Liimatainen Herppareijä. Otetaanko se sorkilla? Tuolla 58 Erkki Samanen MS-ralli. 16 Ari Osmo, Timo Heinola 22 Freetik Lindström, Tipsipon pojat ja numerolla 4 Sami Kaikkonen, Emilia Vuosi ja nyt ei ole kyllä edes kuoristi alla. Niin. 8 DX.